Yksi erityistapaus kuluttajien ymmärtämisessä on innovaatioiden hyväksyminen markkinoille. Tiedämme, että uutuustuotteet ja innovaatiot ovat elinehto monelle yritykselle. Ja sitten tiedämme myös sen, että on hyvin haastavaa tulla uusille markkinoille. Monet innovaatiot eivät koskaan lähde lentoon, koska kuluttajat eivät ole valmiita hyväksymään niitä tai eivät itse asiassa tiedä koko tuotteesta yhtään mitään. Tutkija Everett Rogersin kehittämä innovaatioiden diffuusiomalli kertoo siitä, että miten erityisesti teknologiset innovaatiot tyypillisesti leviävät markkinoille. Vaikka tämä malli on kehitetty nimenomaan teknologisten innovaatioiden leviämiseen, niin se antaa hyvän kuvan myös siitä, miten ylipäänsä uutuudet leviävät markkinoilla. Mallin ensimmäisessä vaiheessa niin sanotuilla innovaattoreilla on suuri rooli. Heitä on hyvin pieni osuus kokonaismarkkinasta, ehkäpä vain noin 2,5%. He ovat visionäärisiä, luovia, haluavat olla mukana kehittämässä uusia tuotteita. Ilman heitä ei näitä innovaatioitakaan olisi. Heidän jälkeensä on erittäin tärkeä edelläkävijöiden ryhmä, joka on tyypillisesti semmoinen 13,5% markkinan koosta. He suhtautuvat intohimoisesti ja uteliaasti uusiin tuotteisiin ja innovaatioihin ja haluavat olla mukana kokeilemassa niitä siellä ihan etunenässä. Siksi heitä kutsutaankin edelläkävijöiksi. Näillä edelläkävijöillä on myös erityisen tärkeä rooli myöhemmässä vaiheessa mielipidejohtajien muodossa. Edelläkävijät on myös sellaisia, että he hyvin aktiivisesti itse etsivät tietoa näistä tuotteista. Ja niinpä kun ajatellaan markkinointiviestintää, niin heille saattaa riittää, että kerrotaan ainoastaan tuotteiden ominaisuuksista, koska he hyvin paljon itse etsivät sitä tietoa ja pystyvät miettimään, että mitä sillä jokaisella ominaisuudella on hyötyä heille. Seuraavassa vaiheessa puhutaan aikaisesta enemmistöstä ja tullaan tämmöisille kypsemmille markkinoille. Tällä markkinalla ei riitä, että kerrotaan vain teknisistä ominaisuuksista, vaan pitää hyvin osata kertoa, että mitä hyötyä siitä ominaisuudesta on kuluttajalle. Aikainen enemmistö muodostaa yleensä noin 34% tästä kokonaismarkkinoista. Hekin ovat kiinnostuneita uusista tuotteista ja ovat valmiita hyväksymään niitä, suhtautuvat muutokseen positiivisesti. Mutta hekin haluavat, että edelläkävijät ovat ensin testanneet tuotteita ja suositelleet heitä. Myöhäinen enemmistö muodostaa myös noin 34% tästä markkinasta ja he ovat valmiita hyväksymään tuotteita vasta siinä vaiheessa sitten, kun tämä aikainen enemmistö on ne hyväksynyt. He ovat paljon konservatiivisempia hankinnoissaan, he välttävät riskiä, eivät halua, että raha menee hukkaan sen takia, että uutuustuote ei ehkä täytäkään sitä paikkaansa, mitä on ajateltu. He odottavat, että tuotteen lapsuksista on varmasti päästy eroon ja tuote on löytänyt paikkansa markkinoilta. Näiden tuotteen hyväksyjien lisäksi on olemassa vielä niin sanotut hitaat omaksujat, joista osa hyväksyy tuotteen, mutta osa ei koskaan tule ottamaan tuotetta omaan käyttöönsä. Tämä viimeinen hitaiden omaksujen joukko on noin 16% kokonaismarkkinasta. He yleensä vastustavat uudistuksia ja suhtautuvat niihin hyvin varauksellisesti. Vaikka tämä malli on kehitetty erityisesti teknologiatuotteiden leviämiseen, niin se antaa silti hyvän ymmärryksen siitä, miten eri tavoin kuluttajat suhtautuvat innovaatioihin ja uudistuksiin. Osa meistä kuluttajista etsii uusia innovaatioita, on vaihtelunhaluisia ja haluaa kokeilla koko ajan uutta. Osa taas ehkä ajattelee, että vanhassa on vara parempi, eikä ole ollenkaan valmis hyväksymään uusia tuotteita. Yrityksen näkökulmasta onkin hyödyllistä ymmärtää, miten juuri sen toimialalla toimitaan, miten kuluttajat ovat valmiita hyväksymään ja millä ehdoilla. Sä oot tutkinut myös ruoan kulutusta ja sitä, että minkälainen on kuluttajien suhde ruokaan. Jos ajatellaan tätä innovaatioiden hyväksymistä, niin miten sä näet, että minkälaiset tekijät vaikuttaa siihen, että hyväksyykö kuluttaja uuden elintarvikkeen vai ei? Ruoan kuluttaminen onkin aina semmoinen vähän erikoinen
kulutuksen kohteena, koska ruoka on meille niin hyvin, toisaalta hyvin henkilökohtainen asia, mutta toisaalta sitten taas hyvin kulttuurisesti jaettu asia. Eli ruokaan liittyy monen tasoisia merkityksiä. Ja yksi aika perinteinen tapa ajatella sitä ruoan kuluttamista, kuitenkin niin, että me tuodaan se ilmiön monimutkaisuus ja moninaisuus esille, on ajatella sitä ruoan kuluttamista ikään kuin kolmen semmoisen pääkomponentin kautta, joista ensimmäinen on kuluttajan yksilölliset tekijät tai kuluttajaan yksilönä liittyvät tekijät. Ja toinen on se varsinainen kulutustilanne, eli siihen kuuluu sitten se ostotilanne, käyttötilanne ja myös sitten se tuote. Ja vielä sitten kolmantena vaikuttavana tekijänä on ne sosiokulttuuriset tekijät, eli täällä meidän kulttuurissa vaikuttavat arvot, normit, merkitykset, rituaalit, jotka ohjaa niitä meidän valintoja. Ja jos nyt lähdetään vaikka liikkeelle siitä kuluttajan yksilönä liittyvistä tekijöistä, niin ruoan kohdalla tietysti kaikki fysiologiset tekijät on aika oleellisia, eli onko meillä vaikkapa nälkä tiettynä hetkenä tai miten me niin kuin aistitaan niitä ruokaan liittyviä ärsykkeitä. Ja toisaalta myös sitten makumuistot ja meidän aiemmat kokemukset jostakin tietystä ruokatuotteista. Että aika usein on niin, että joku lapsuuden inhokkiruoka säilyy sitten myös aikuisena semmoisena inhokkina, eli se ei sinne omalle lautaselle päädy. Toisaalta sitten myös sen hetkinen ruoan asettelu, eli kuinka houkuttelevalta se ruoka vaikkapa näyttää jossakin ravintolan tuotelistalla tai kaupassa, niin sillä on merkitystä siihen meidän valintaan sillä hetkellä. Ja lisäksi meillä on siis asenteita, jotka ohjaa meidän ruoan valintaa sen suhteen, että kuinka miellyttävänä, kuinka epämiellyttävänä me nähdään se kyseinen valinnan kohde. Ja ne asenteet onkin niitä, mihin sitten markkinoija ja yritys pyrkii ja haluaa vaikuttaa. Tästä ilmiöstä tekee vielä monimutkaisemman se, että lisäksi siihen tuotteen valintaan vaikuttaa aina kulttuuriset tietyt jaetut merkitykset. Eli jos me ajatellaan vaikkapa mainontaa, niin siinä mielessä se uuden tuotteen mainostaminen ja se, että miten me saadaan, minkälaisia merkityksiä se mainos siitä tuotteesta antaa sille kuluttajille ja miten kuluttajat tulkitsevat niitä merkityksiä, ne on hyvin tärkeää. Nyhtökaura vaikkapa on semmoinen tuote, mikä tuli uutuustuotteena muutama vuosi sitten ja nykyään sen aika moni tunnistaa ja tietää, mutta eri asia on sitten, että kuinka monen ostoskoriin se päätyy. Eli siinä on ne tietyt vaiheet, jonka kautta se uusi tuote sitten hyväksytään. Kun puhutaan ruuasta, niin kulttuurissa on tiettyjä arvoja, normeja, jopa tabuja. Eli tietyt ruokatuotteet on ikään kuin kiellettyjä siinä meidän kulttuurisessa viitekehyksessä. Jos puhutaan vaikkapa tietystä eläimistä, niin toisten eläimen liha on sallitumpaa syödä ja toisten sitten kiellettyä, riippuen kulttuurista. Toisaalta sitten taas kulttuuriset merkitykset ohjaa ruokaan laajemmin liitettyjä merkityskokonaisuuksia, jotka on hyvin tärkeitä sitten ohjaamassa sitä meidän valintaa, eli vaikkapa terveellisyyteen liittyvät seikat tai sen ruoan vastuullisuuteen liittyvät asiat. Et jos nyt ajatellaan, missä tällä hetkellä puhutaan, niin on vaikkapa lihan kuluttamisen vähentäminen, hyvin yleinen tämmöinen trendi, ja se ehkä sitten ohjaa meidän asenteiden muutosta sitten hyväksymään jotakin tiettyjä uutuustuotteita. Ja viimeisenä vielä sitten se kulutustilanne, eli se on markkinoijalle ja yritykselle myös hyvin tärkeä, koska siinä sitten tehdään se niin kuin lopullinen valinta, vaikkapa siellä kaupassa, että onko se uutuustuote sitten houkuttelevasti esillä, huomaako se asiakas sen siellä kaupassa. Ja se jo pelkästään voi lisätä sitten kokeilun halua. Ja toisaalta sitten ruoan ollessa kyseessä, niin se ostohetki on eri usein kuin se kulutustilanne. Eli vanhemmat kaupassa miettii, että ostanko tuota ruokaa, että syökö ne lapset sitten siellä kotona sitä. Eli monesti se on aika sosiaalinen tapahtuma se ruokailu. Ja sekin sitten vaikuttaa siihen lopulliseen valintaan. Että tämä on monimutkainen ja monisyinen vaikutustilanne. Jos nyt mennään vielä takaisin siihen, että mikä varsinaisesti vaikuttaa jonkun uuden tuotteen omaksumiseen ja hyväksymiseen, niin nimenomaan ruokatuotteiden kohdalla se ei ehkä ole niinkään mikään taloudellinen riski, että ostanko tai maistanko uutta ruokatuotetta,
vaan enemmänkin se liittyy siihen niihin meidän makumieltymyksiin, jotka on hyvin yksilöllisiä, ja toisaalta sitten taas, että mikä meidän kulttuurissa on sallittua ja hyväksyttyä. Monesti nämä innovaattorit on aika pieni ryhmä kuluttajia, ja sen takia markkinoija ja yrityksenkin olisikin hyvin tärkeää tietää, että kehen niin kuin tavallaan pitäisi vaikuttaa, ja millä tavalla sitten juuri tähän ryhmään pitäisi vaikuttaa, ja millä viestillä. Joskus ne uutuustuotteet voi levitä hyvin yllättävienkin tahojen kautta, ja on tärkeää tunnistaa, että mikä siinä uutuustuotteessa muodostaa arvoa sille kuluttaja-asiakkaalle. Että onko se vaikkapa se, että se on erityisen terveellinen, tai auttaako se meitä tekemään vastuullisia valintoja, tai helpottaako se meidän arjen kiirettä. Että mikä on se arvolupaus?